Kauniiden ajatusten koti. Viileät pastellivärit ovat ajattomia ja henkivät ikiaikaista klassisuutta. Niissä silmä lepää. Pohjamaalaa seinä Harmoni sisustusmaalilla, väri J493 ja anna kuivua. Levitä tunto hieno struktuuripinnoite J493 pitkänukkaisella telalla ja kuvioi muovisella tapettilastalla ristiin rastiin lyhyin vedoin. Anna kuivua yön yli. Väripese seinä Taika Helmies-lasyyrillä 2082 Larissa 1 tai 2 kertaa pesusienellä. Anna kuivua yön yli. Mittaa sabloonien paikat ja merkitse lyijykynällä. Suihkuta sabloonien nurjalle puolelle tarraliimaa ja asettele sabloonit paikalleen. Maalaa sablonikuvio Harmoni sisustusmaalilla, väri L493. Siivitä ajatuksesi lentoon.